Tässä esityksessä tarkastellaan mustialan ruusu. Olen meidän arkistosta etsinyt vanhoja valokuvia ja myöskin löytänyt vanhoja valokuvia, joista näkyy mustialan ruusu tässä Huttulan vierellä. Ja tässäkin myös ihan sama paikka, eli Huttulan pääovien välisellä alolla niitä näkyy. Ja tässä pikkasen uudempi valokuva, aikaisemmat valokuvat oli 1920-luvulta. Tässä näkee, miten ne on suojattu havuoksilla ja tämä voi olla kenties keväällä otettu valokuva. Tässä näette valokuvia mustialassa kasvavien ruusuista, minkä näköisiä ne ovat siellä. Meillä on enää jäljellä niitä kahdessa paikassa. Kaksi pientä pensasta on vierekkäin uuden opiston oikealla puolella edestä katsottuna. Ja sitten löytyy niitä myöskin Runkomäen pihalta. Ruusut ovat tietysti aikoinaan istutettu aurinkoiseen paikkaan, mutta nyt puut ovat kasvaneet kovin isoksi ja enää niillä ei ole hyvät olot siinä puiden alla. Mustialan puutarhuri oli Klaas Tening, joka kirjoitti myöskin paljon kirjoja ja teki muun muassa töitä omenapuiden kanssa, mutta varmasti myöskin juuri ruusujen kanssa. Hän kirjoittaa kirjassaan Kasvitarhakirja vuonna 1918, että viime aikoina maassamme on hyvin tutuksi tullut niin sanottu mustialan ruusu. Hän nimeää sitä Rosa hybrida amoenaksi ja sanoo, että hän ei tiedä ihan mikä lajiketta tai mikä se oikein on. Se kasvaa 1-2 metrin korkeiseksi ja lehdistö on kaunis vaaleanvihreä. Isot tuoksuvat kukat ja vaaleanpunaiset ovat ne kukat. Niitä ruusuja lisättiin juurivesoista, juuripalasista ja taivukkeista. Ruotsissa ruusu tunnetaan nimellä Svearnas ruus. Ja latinaksi niin roosa kertaa sujonum ja myöskin roosa campanulaa on sitä nimetty. Norjassa tunnetaan ruusua Nordens ruus nimellä. Virossakin on tämän tapaisia ruusuja. Saksassa tunnetaan ruusua Tornenrose Kreiselrose nimellä. Norjassa olevat ruusut ovat lähinnä Itä-Norjassa etelässä, eli Oslosta Ruotsiin päin, ja niitä myös tiedetään tulevan Ruotsista yhtä lukuun ottamatta. Stenin kirjoittaa, että niin väriltään kuin tuoksultaan tämä mustialan ruusu muistuttaa La France-ruusun. La France-ruusua esiteltiin ensimmäistä kertaa vuonna 1867. Jean-Baptiste André Guillot oli ruusun isä. Norjalaisten mielestä ruusu muistuttaa damaskusruusua, eli Rosa damaskeena ja kasanlik, niin väriltään kuin tuoksultaan. Kasanlik taas on tuntematon ruusu ennen vuotta 1612. Uskotaan, että se on juuri sitä ruusua, mitä viljellään Ispartan Turkissa ja Isfahanissa Iranissa. Vuonna 2010 kirjoittaa Bergenin museo Bergenin yliopiston kanssa yhteistyössä löytöruusuista. Siellä ne sanoo, että mustialan ruusu ei muistuta minettejä, joka oli Jean-Pierre Pibertin ranskanlainen ruusu. Hän toi sitä esille jo vuonna 1819. Tämä norjalainen lähde sanoo, että sen ajan kuvauksia siitä, millainen minette olisi, niin ei vastaa siis tämän nykypäivänä mustialan ruusuun, joka myöskin sitten sanotaan olevan tätä minetteä. Norjalaiset viittavat myös, että tämä Rosa sujonum tulee todennäköisesti Saksasta. Rosa sujonum olisi ollut Sangerhausenissa yksi sellainen pensas, jonka nimi oli Minette, ja tämän norjalaisen lähden mukaan se pensas oli todennäköisesti merkattu väärin. Ei ole mitään näytteitä, että tämä pensas, ikään kuin Minette, olisi tullut Saksaan Ranskasta.
Norrainen lähde sen sijaan viittaa siihen, että on useimmat tällaiset todisteet, että tämä Nordensruus on eurooppalaisen Damaskusruusun ja pohjoisamerikkalaisen Virginia-ruusun risteytys Rosa Virginianian ruusun kanssa. Tällainen risteytys on voinut tapahtua jo 1700-luvun alussa Euroopassa. Keräsin tähän yhteen sivuun valokuvia La France-ruususta, Kasarlikin ruususta, Minette, joka Sangerhausenissa Saksassa on, Virginiania-ruususta ja sitten Sveanas-ruus Ruotsista, Minette, eli Nordens-ruus Norjasta, Mustialan ruusu Mustialasta ja Mustialan ruusu ruususeuran ottama valokuva. Eli emme ihan varmasti nyt enää tai pystykään sanomaan, että tämä Mustialan ruusu olisi juuri tätä Minettiä, koska se ei vastaa niihin vanhoihin kuvauksiin Minette ruususta. Joten meidän pohjoiseen ruusun Minette tai Mustialan ruusu, Nordensruus tai Sveonasruusin tarina tai mysteeri ei ole vielä ratkaistu. Pikkasen oudolta tuntuu myös se, että Ranskassa olisi jalostettu ruusu, joka menestyy niin hyvin Ruotsissa, Norjassa, Suomessa ja Virossa, jotka kaikki ovat pohjoiseurooppalaisia maita. Pikemminkin vaikuttaisi kyllä siltä, että tämän ruusun risteytys ja alkuperä olisi Pohjois-Euroopassa. Tähän sivuun kerän tietoja kirjallisuudesta, millaisia muita ruusuja on Mustialassa viljelty 1900-luvun alussa tai kenties jo 1800-luvun loppupuolella. Muun muassa tämä Rosa Majalis